Täällä Vantaajoella kannattaa ottaa muutama asia huomioon viehettä valitessa. Vesi on ajoittain korkealla ja aika sameaa, joten vieheen pitäisi olla hyvin kirkas ja se pitäisi saada uimaan lähellä pohjaa. Toki kalat hakee vieheitä myös pinnasta, mutta etenkin samean veden aikaan on erittäin tehokasta se, että viehe menee ihan pohjan tuntumassa. Taimenen voi saada Vantaajoista niin perholla kuin uistimellakin. Oma suosikki virvelikalastuksessa on tämmöinen muutaman sentin mittainen vaappu, joka heitetään tarkasti oletettuun kalan paikkaan. Tämä on kelluva, mutta sitten kun tätä alkaa kelaamaan, niin sitten tämä uppoo. Tässä on hirveän voimakas uintiliike ja jostain syystä tässä vähän sameammassa vedessä, niin se toimii taimenelle tosi hyvin. Ja mikä on värikirjo? Kaikki värit melkein käy. Tällä on tullut esimerkiksi muutama merestä noussut taimen. Haukea ja ahventa on Vantaajoissa erityisesti joen rauhallisilla ja seisovavetisillä alueilla. Niille kannattaa tarjota jigiä, lusikkaa tai lippaa. Ja perussääntönä on, että hauelle vähän isompaa ja ahvenelle vähän pienempää. Tällaiset muutaman sentin mittaiset vieheet on erittäin tehokkaita kirjolohelle oikeastaan kelillä kuin kelillä. Mutta sitten jos vesi on korkealla, kannattaa käyttää semmoisia uistimia, joilla pääsee mahdollisimman lähelle pohjaa, kuten lippoja ja lusikoita. Ja silloin kun on heittänyt, niin kannattaa odottaa pieni hetki, että se viehe vajoo syvälle ennen kuin aletaan kelata. Vanhan kaupungin kosken suvanto tunnetaan todellisena kuhapaikkana ja ylivoimaisesti tehokkain pyyntiväline kuhalle on tällainen jigi. Kuhalla on hyvä näkö, eli se näkee, eli erilaisia värejä laidasta laitaan kannattaa kokeilla, mutta ehkä semmoiset suosikkivärit on yleensä joko tämmöiset kirkkaan keltaiset tai sitten ihan valkoiset jigit. Ja näitä kun pomputtelee siellä pohjassa, niin joo, kumma jos ei kuha iske. Toutaimen kalastukseen Vantaajoilla on oikeastaan kaksi hyvää paikkaa. Ruutinkosken suvanto ja sitten Vanhan kaupungin kosken suvanto. Jos siellä keskellä joku iso kala käy loiskauttamassa, niin se on todennäköisesti toutain. Eli pitää olla semmoiset vehkeet, joilla pystyy heittämään pitkälle. Isot lusikat ja isot lipat. Tällaisen kun nakkaa pitkälle sinne lähelle sitä loiskautusta ja kelaa pinnassa tosi kovaa, niin silloin toutain saattaa ottaa kiinni. Mä oon tämmöisellä ihan perinteisellä lipalla joskus saanut toutaimen purasemaan. Se ei tosi ihan ylös asti tullut, mutta kyyti oli sen muutaman sekunnin tosi kylmää. Tässä on oikeastaan semmonen virveli, millä pärjää Vantaajoilla kaikkien kalojen kanssa. Tää on 20 pitkä ja viehesuositus on 10–30 grammaa. Haspelikela, tämmönen kohtuullisen kokonen, 2-tonninen, 2,5-tonninen, ei liian suuri. Ja siimana semmonen siima, mikä kestää, mutta nämä suhteellisen kevyetkin vaaput saa lentämään pitkälle. Mulla on tässä nyt punottua 0,18 millistä siimaa ja sitten tommonen 2 metrin monofiiliperuke. Täällä aika paljon toi vieheen lähellä oleva siima hiertää noihin kiviin. Tää monofiili kestää sen paremmin kuin tää punottu. Tässä on muuten hyvä vinkki, jos ja kun haluaa mitata kalan. Alamittojahan täällä on toki, joten on tärkeää se, että tietää minkä mittaisen kalan on saanut. Mä oon laittanut tähän yksinkertaisesti pienen kerroksen maalarin teippiä. Tässä on esimerkiksi tää alin on 50 sentin mitta, sitten on 60, 70, 80 senttiä. Eli jos tämmöisen kalan saa niin, ja se on taimen, niin sitten on kyllä hommia. Mutta 60 on esimerkiksi taimenen alamitta, niin se on täältä vavan kärjestä tähän teipin yläreunaan, jos mulle ei oikeaa mittaa satu olemaan mukana.
Perhovehkeistä sen verran, että jos kirjolohto tavoittelee, niin silloin pärjää aivan hyvin 4-5 luokan vehkeillä. Ja sitten jos on menossa nousukalan perää, niin silloin kannattaa olla vähän järeempää kalustoa. Mulla on tässä esimerkiksi 9,6-jalkainen ja 7-luokan perhovapa. Tällä pärjää sitten isomman meritaimenen kanssakin. Voi olla 8-9-luokkanenkin yhden käden vehkeitä. Enpä mä ole täällä Vantaajoella koskaan nähnyt, että kukaan 2 käden vehkeellä heittäisi. Vantaajoen kirjolohiperhoissa on minusta 2 tärkeää seikkaa. Joko ne on mustia tai sitten ne on erittäin räikeitä. Esimerkiksi tämmöiset pienet mustat streamerit tai sitten kuulapäiset erilaiset perhot, millä saa perhon uimaan syvälle ja missä on kirkasta väriä, kun vesi on sameaa, niin niistä kyllä kirjolohi tykkää. Tässä on sitten taimenelle hyviä perhoja, eli taimenen ruokaa. Mä itse olen tottunut täällä käyttämään, johtuen tuosta veden sameudesta, niin vähän isompia perhoja, tämmöisiä streamereitä tai tinseleitä. Toki tämmöiset pienemmätkin on monesti tosi tehokkaita, mutta pieni perho, sen uittaminen sameassa vedessä, niin se vaatii vähän enemmän uskoa. Sitten tämmönen musta mudleripäinen streameri, niin tämähän on aina toimiva.